Tässä opasvideossa mallinnamme huoneen itse. Seinän korkeus tuodaan huonekortin tiedoista ja seinätyypin valinnan jälkeen seinät piirretään luonnostelemalla oikean pohjakuvan hahmoon. Seinien piirto on syytä tehdä myötäpäivään. Silloin seinien ulko- ja sisäpuoli ovat huoneen suhteen oikein. Tässä nuolet osoittavat seinän ulkopintaa. Seinät mitoitetaan ja annetaan oikeat seinien pituudet. Mitat auttavat jälkikäteen seinien pituuksien muuttamisessa tarkistusmittausten jälkeen. Voit joko mallintaa vain seinät, joille lisätään kalusteita, tai kaikki huoneen seinät. Lisätään vielä ikkunat ja annetaan niille sijainti nurkasta ehtomitoin. Huoneeseen voi lisätä myös katon, joka lisää aidon tilan tuntua valokuvamaisissa tulosteissa. Huone on nyt valmis kalustettavaksi. Huonetta voi muokata myös myöhemmin ja siihen voi lisätä tai poistaa tilaan liittyviä osia.